Hyvää huomenta kaikille. Laitan kesäisen tervehdyksen juhannuksen kynnyksellä teille kaikille ihanille jäsenille ja kerrakävijöille, jotka olette palveluitamme käyttäneet. Alkuvuosi on päästy rauhoittumaan edellisen vuoden rakennuskiireiden alta ja tämä on näkynyt positiivisena sekä meidän valmentajien suunnasta että myös teidän jäsenien suunnasta ja olemme päässeet keskittymään nimenomaan palvelun kehittämiseen, ei niinkään tilan kehittämiseen. Tilan kehittäminen tähän kokonaisuuteen, missä tällä hetkellä harjoittelemme, vaati valtavaa panostusta sekä henkisesti, fyysisesti että myös rahallisesti. Ja mikään kehitystyö ei koskaan mene maaliin ilman kupruja. Haasteet, jotka ovat meidänkin tielle osuneet, ovat varmasti arkipäivää jokaiselle yrittäjälle. Nuo haasteet on saatu hyvillä mielin taklattua ja rakennamme parasta aikaa todella upeaa syksyn kalenterikokonaisuutta ohjattujen treenien osalta. Videolla näkyvät treenilohkot, joita meiltä löytyy 3 kappaletta, ovatkin syksyllä ahkerassa käytössä. Ja haluamme olla yksi toimijoista, joka mahdollistaa sekä perheiden että yksilöiden mahdollisimman monipuolisen harrastamisen ja harrastamisen, joka on myös kustannustehokkaasti rakennettu ja kaikille rahallisesti mahdollista. Tämä on ollut yksi meidän päätavoitteista, kun olemme yrittäjän housuihin hyvinvointipalveluissa hypänneet. Tilojen valmistuminen mahdollistaa syksylle harjoittelukalenterin, jossa parhaimmillaan arkipäivinä aloitamme porrastettuna 3 tuntia peräkkäin. Esimerkiksi crossworkoutti alkaa kello 15, 15.30 tällä puolella perhevod ja Hyrox 3. treenilohkossa. Haluankin nyt toivottaa sekä omasta että valmentajiemme puolesta erittäin ihanaa kesää teille kaikille. Nähdään myös kesän aikana treeneissä.